Ei aivan, katsokaa väriä, eikä täällä mitään nimetä keikkailla. Tää on rommia. No siis tän laulun. Mä en aio laulaa. Laulun nimi on Miksi rommi on parempaa kuin nainen. Rommi ei kuohu yli. Rommipulusta mukavasti pitää kiinni. Kylmänä rommi on parempaa. Rommi tuntuu päässä mukavammalta kuin esimerkiksi kaulin. Rommista joutuu maksamaan vain vähän ja aina saa. Rommi maistuu miellyttävämmältä. Rommi tarjoaa lohdutusta seuraavanakin aamuna. Ai pelottaa monta kertaa. Rommi ei jäkätä. Rommi piristää kuumana kesäpäivänäkin. Rommin kanssa ei tule kinaa. Rommi kulkee sinne minne sinä haluat. Rommi pysyy kaapissa. Ei juo sitä. Rommi on tehty nautittavaksi. Ja rommi on aina hyvä. Rommille ei tarvitse osoittaa paikkaa. Rommilla ei ole anoppia. Rommi ei myrkytä mieltä. Rommi mahtuu pieneenkin tilaan. Tosi pienen tässä tapauksessa. Rommi on täyteläinen vain maultaan. Rommi ei vaadi siivoamaa. Tai ihan kuin jostain, tiedätkö, kun mennään naimisiin, niin lukee siellä kirkossa, että rakkaus ei koskaan kuole, miten se meni. Minähän olen naimisissa tämän kanssa. Tämä oli meidän hän jälkeen tämmöinen kiva juttu. Mitä sanoit? No. Että sulla oli häät sen kanssa. No oli tossa toissa perjantaina. Mä löysin erityisen semmoisen kivan pullon tuolta, ja mä olin sillä, että tässä se on. Tätä mä oon aina hakenut. Ja sitten mä iskin muuhun. Tää on mun elämäni rakas. Ja mä oon sen kanssa viettänyt tässä muutama toinen. Ihan nauttittavaista ystäviä. Sen takia mä oon näkynyt kotona. Selvistä tuokikosi. Mennäänkö eteenpäin? Näyttää se pullossa vai? On nimittäin vitsit aika vähissä. Onko vitsit välissä? Mennään se eteenpäin, katsotaas. Seuraavana on vuorossa show, cosplay-kilpailu. Tai en mä tiedä, onko se kilpailu, kun käskittiin sanomaan, että ei ole kyseessä mikään kilpailu.